Hei ja tervetuloa Ihana villaan. Olen Laura ja saan auttaa Evaa vähän. Ja teille, jotka haluatte kokeilla neulomista, haluamme tehdä siitä helpompaa. Muutaman huivin ja pannulapun jälkeen saattaa haluta neuloa pyörön euleena. Eli kun olet luonut silmukoita, se käyttäytyy kuin suora puikko. Eli luot niin monta silmukkaa kuin tarvitset. Ja sitten täytyy sulkea kierros. Jos joku on jo kokeillut tätä, vain ensimmäinen silmukka, eli lanka on tässä ensimmäinen silmukka. Neuloessa huomaa itse asiassa aika nopeasti tämän. Siirtymä ei ole täällä kovin siisti tai järjestelmällinen. Joskus täällä syntyy suurempiakin aukkoja. Kun on neulonnut muutaman kierroksen, huomaa missä kierros päättyy muodostuvan reunan. Voimme kiertää tämän. Eli miten tehdään se? Pyöräneuleessa on ehdottomasti varmistettava, että ennen kuin aloitamme, suljen kierroksen niin, että kaikki silmukat ovat sama suunta, eli katsoa sisäänpäin eikä mitenkään. Neulan silmukat ovat vääntyneet ennen kuin suljemme kierroksen, sillä silloin saamme myöhemmin vääntyneitä silmukoita neuleeseemme. Tehdäkseni tämän kierroksen tasaisemman lopetuksen, ehkäistäkseen tällaisen reunan muodostumisen ja myös epätasaisia silmukoita ja reikiä alussa, lisäämme yhden silmukan ylimääräisen. Eli jos minun pitäisi tässä luoda 64 silmukkaa, aloitan luomalla 65 silmukkaa. Sitten otamme ylimääräisen silmukan vasemmalta oikealle puikolle. Ja jos kuvittelet tämän nyt näin, siirtää ne kun neulokset olisivat yhteydessä. Joten pistän tästä oikealta vasemmalle luonnollisesti. Haluat kutoa vasemmalle ja vedättää ensin tähän neulaan. Nyt on ensimmäinen silmukka tällä neulalla, joka nyt on takana. Työkehyksen jätän muuten vapaaksi. Vedän tästä. Mene nyt yli ja pudota se. Täytyy vain katsoa, kuinka helposti sinne pääsi. Musta tuntuu joskus vähän. Paksuilla puikoilla se ei ole niin yksinkertaista. Eli se ei ole super vaikeaa, mutta pitää vaan vähän riepottele ja anna lentää. Nyt meillä on taas yhtä monta silmukkaa kuin alun perin piti olla. Eli 4. Kiitos paljon. Tämä silmukka, jonka nyt otimme yli, vedämme takaisin vasen puikkoon. Ja nyt me voisimme aloittaa neulomisen. Varmaan jotain on löystynyt, sen voi kiristää. Ja ensimmäinen neulosilmukka meidän mallimme mukaan. Usein esimerkiksi pipoissa se on oikein nurin tai sukissa sellainen joustinneule. Ja kaikki toimii oikeastaan aika hyvin. Ja jos katsoo tarkasti tähän, näkee, ettei tässä synny reunaa ja että se on myös mukavan tiukka. Eli että raot on myös hyvin täytetty. Miten tämä kaikki toimii silmukkamenetelmässä? Silmukkamenetelmää käytämme, kun emme voi luoda tarpeeksi silmukoita täyttääksemme kokonaisen köyden, kuten silmukkamenetelmässä. Esimerkki aiemmin, ja meidän täytyy jakaa silmukat. Tämä on erityisen tärkeää. Sukissa esimerkiksi tai hihoissa täytyy jakaa silmukat. Myös tässä otamme yhden silmukan lisää. Ja huolehditaan, että silmukat osoittavat sisäänpäin. Nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei. Tarkalleen en siis voi vetää neuloja toisistaan, mutta ne ovat lähellä toisiaan ja minä vedän aina yhden neulan eteenpäin. Ja sitten voin neuloa näin. Tämä ei kuitenkaan ole kovin hyödyllistä kierroksen sulkemiseksi, joten teenkö sen kyllä perustuen hieman muunneltuun periaatteeseen. Silmukat ovat sisäänpäin, eivät vääntyneet. Ja otan tämän silmukan taas tähän neulaan. Ja kun en voi antaa näiden neulojen osoittaa toisiaan kohti, minun on periaatteessa huolehdittava siitä, että tämä silmukka tekee kaarroksen ja
joka tapauksessa kyllä samaan suuntaan myöhemmin tällä neulalla. Toivon, että onnistun tässä asennossa, jossa olen. Se ei ole niin helppoa. Nyt otin työhön neulontaneulan. Vielä helpompi, siis minä täällä, minun silmukkani. En halua tietenkään vetää liian kauas ja asetan sen nyt näin. Eli se tekee kuin heiluri. Seuraavaksi vedän tämän silmukan yli ja annan sen pudota. Ups, voinpa jälleen kuunnella täällä. 10. Koko homma säädetään joka tapauksessa myöhemmin. Ensimmäiset silmukat ovat aina hieman vaikeampia ja asetan ne nyt takaisin päälle. Ei oikein toimi, tee se uudestaan eräänlaisella koukulla. Ups, siinähän se on. Ja olen nyt yhdistänyt silmukkani. Koko homman voi taas kiristää hieman ja nyt voin vedä neula silmukan läpi kuten loop-menetelmässä ja neulo ensimmäinen silmukkani. Kokonaisuutta kiristetään tässä hieman. Otan työlangan, silmukat osoittavat vielä sisäänpäin ja neulo ensimmäinen silmukkani. Kun olen nyt neulonut muutaman silmukan, voin kiristää silmukkani aivan normaalisti. Vetän neulan läpi ja näen, että minulla on tässä puhtaa selkä. Toivottavasti video auttoi teitä. Olisin tietysti iloinen kysymyksistä ja kommenteista. Kirjoittakaa, mitä haluaisitte nähdä tulevaisuudessa. Ja sitten toivottavasti olette mukana seuraavalla kerralla Tolle Volle -tapahtumassa. Näkemiin!